ja sitten ymmärtää se just, että siinä ei ole mitään väärää olla, että se on vaikea puhua sun tunteista. Mutta sitten se, että mä ymmärrän, mun pitää pystyä, tai mä haluan harjoitella sitä, että mä puhun mun tunteista. Että mä haluan olla paremmin siinä, okay, senkaan, että mä oon huono se nyt. Mutta ehkä joko päivä, kun mä oon oppinut tekemään sitä ja harjoitellut puhua mun tunteista, niin mä oon paljon paremmin siinä. Ja tervetuloa Jäbät ja tunteet -podcastin pariin, jakso numero 49, eikö se ole? Mä en edes tiedä, no, se on. Tämä on sellaista. Tämä jakso on tehty Ylen Hyvin sanottu -hankkeen kanssa ja Miesten vuoro on kampanja, joka on kyseessä. Tarkoituksen on voimaannuttaa nuoria miehiä, ymmärtää niitä lisää, keskustella, käydä hyviä keskusteluja. Tänään meillä on aiheena miesten välinen kilpailu, keskustelukulttuuri. Ja joo. Yes, ja meillä on tänään studios Mira, meillä on studios Guzman, ja sitten meillä on tänään meillä on kunniavieraana Susiengin, eli miesten koripallomaajoukkueen yksi uusi nuori tuikkiva tähti, Miro Little. Kiitos, että sä oot tullut meidän jaksoon vieraaksi. Pienet, aivan, Miro ja Miro. Double Miro. Iso Miro ja pikku Miro. I love it. Tai toisinpäin. Mitä jätkä? Miten menee? Hyvin menee. Aamukirkas. Käydähtänyt päintiä lauantaina. Okei. Okay. Hyvä päivä tulossa. Hyvä päivä tänne. Wow, nice. Siisti. Käyt sä niin joka lauantai? Onko se lauantai-aamu nyt? Joo. Aloitat sä aina kirkolla? Ei, sunnuntai. Okei. Okay. Ehkä joka sunnuntai on aika normaali, että sunnuntai. Okei. Siisti. Joo, siisti saada sut messiin. Sä oot niin kuin itsekin tossa kampiksessa mukana. Ja varmaan sulle tosi läheinen aihe toi kilpailu, kun kilpailet siellä maailman huipulla kovimmissa sarjoissa. Ja tavoittelet unelmia, niin jotenkin siistii päästä puhumaan sunkaan, koska me ollaan molemmat Guzmanin kanssa, niin kuin, no ei ihan tuolta sulla tietenkään urheiltu, mutta myöskin niin kuin kilpailtu ja koetaan just, että on ollut paljon kilpailua elämässä ja tuntuu, että on niin kuin edelleenkin sitä ja niin kuin miesten välillä, niin lähdetään purkaa vähän sitä aihetta. Yeah. Mm. Ja mun mielestä me voitaisiin aloittaa ihan vaan siitä, että miksi teidän mielestä voittaminen nähdään niin tärkeän asiassa? Mm. Siis, no mä voin aloittaa niin ehkä se, mikä mulle tulee vaan mieleen, jotenkin voittamisesta on aina iso asia. Sillä loppujen lopuksi jossain ihan pienestä, kun miettii, että voittajalla on joku palkinto, tai häviäjällä, jolla on tullut joku pienimmästä. Niin sitten on tullut vaan aina semmoinen, että haluat voittaa. Ja sitten kun se on niin kasvanut, niin se on tullut niin ajan myötä, niin ja niitä palkinnot on tullut isommaksi ja voittamisen tahto on myöskin kasvanut. Niin sekin on mun mielestä vaikuttanut siihen paljon, vaikuttanut siihen, miksi voittamisesta on tärkeimmällä ihmisellä. Mm, ja musta tuntuu kans, että toi on niinku silleen jännittävää, että silleen jo aika nuoresta asti laitetaan silleen kilpailee niinku toiset ihmiset. Ja mun mielestä siinä, mä muistan ikuisesti ala-asteella, kun oli vaikka liikkatunteja, ja sit laitettiin tiedätkö, porukka riviin tälleen. Ja sit sä tiesit, että sä haluut vaan niinku voittaa tän jonkun yhden juoksukisan tai yhden tiedätkö, viestin tai mitä. Ja sit sä valitsit ne ihmiset sen perusteella, että miten sulla on parempi chanssi voittaa tää kisa. Tai tää yksi tämmönen liikkatunni, joku tämmönen pieni juttu. Ja sit me ollaan silleen ala-asteelle. Sit mä itse mietin ihan silleen, että vitsi, että mä en halua olla vika. Että se kilpailu oli jotenkin niin syvällä sieltä, että mä en oo se vikajäbä, joka jää sinne tiedätkö, viivalle. Että mä oon se, kenen kanssa porukka haluu niinku kilpailla. Ja se on silleen aika jännittävää. Et mä en edes ole ajatellut tota silleen sen jälkeen, kun se, niin kun on tullut vanhemmaksi silleen, että se on aika niin ruonasta lähteä jos miestä välinen kilpailu. Varsinkin se, että kun sä sanoit, että ei halua olla viimeinen. Ja pienempään varsinkin jengitä just sitä, että valittiin joukkoja. Kuten sanoit, että mä otan sut. Ja sit siinä olisi se, että niin kuka haluaa olla se viimeinen ainakaan sen kilpailussa. Mm. Että sekin vaikuttaa sen voittamiseen. Tietenkään millään tavalla tuo hyvä fiilis. Musta tuntuu, että me kaikki niin
stäkkääntyy toistensa päälle ja niin kuin tosta, kun miettii, että kuka haluaa voittaa ja kuka haluaa, niin olla eka. Mm. Mm. Onko sulla ollut aina ihan pienestä asti se, että sä oot halunnut voittaa? Koet sä, että niinku voittajaksi synnytään vai kasvetaan? Vai? Miten sä näet sen? Kyllä mä sanoin, että pienestä asti mä haluan voittaa. Sille oudolla tavalla mä en muista ikinä, että mä olisin ollut lopuksi hirveän hyvä häviämään. Mm. Et joka kerta, mitä ihan samalla mä teen, niin mä haluan voittaa. Ja mä en tiedä, se on niin kuin jossain asioissa on niin kuin tosi hyvä juttu, mutta Excel, että mitäs nyt? Pitäisi ottaa vaan ihan rauhassa ja niin kuin miettiä asiat täysin läpi. Mm. Eikö hyvä voittaja myös ole hyvä häviäjä? Miten sä näet sen? Eikö se ole niin tärkeää kohti sitä matkallista voittamista? No, ja siis se just, että ei kaikki asioita elämässä voi voittaa millään tavalla. Jokainen ihminen häviää, jokaisen ihmisen on pakko. Mutta se, että tykkääkö sä häviämisestä ja haluat, onko se ok häviämisen kanssa, niin se on toinen asia. Jep. Mulla tuli tosi toi voittaminen, että se halu, se on niin vahva tunne ohjaava, semmoinen niin kuin pakottava just se, että ei halua hävitä, niin kuin se tunne siitä, että ei niin kuin melkein suostu häviin. Niin mulla ei ollut tota pitkää aikaa. Ja sitten just joku sanoi mulle, että no sä et ole halunnut voittaa pitkää aikaa. Mä tajusin se, että mä en ole vähän aikaa halunnut voittaa. Silloin kun mä oon pelannut foodista, silloin mä oon aina halunnut voittaa. Sitten tuossa välissä niin kuin vähän on kadonnut semmoinen, niin kuin, että haluaisi voittaa. Mutta nyt taas jotenkin tajuu sen, että haluaa myös voittaa. Tiedätkö, se voi olla niin kuin terveellistä, että ei se ole niin kuin väärällä tavalla silleen, niin kuin pakko. Mutta pitkästä aikaa on tullut semmoinen fiilis taas, että niin kuin vituttaa, jos hävii. Ja sekin on niin kuin ihan fine mun mielestä, että semmoisikin pitää niin kuin olla. Jotenkin, mikä sulla on se voittamisen tahto tai tunne? No mä oon silleen, mä koen, että mä oon aika silleen kova kilpailee. Mm. Ja mulla on kyllä semmoinen tahto niin kuin voittaa. Se näkyy ehkä mulla silleen, että jos on joku asia, missä mä koen, että okei, että mä voin olla silleen hyvä, niin sit mä oon valmis ottaa niinku mittaa itsestäni, että okei, että mä en, niinku sillään, mä en niinku ehkä luovuta. Ja mun mielestä niinku ehkä niinku kilpailussa se luovuttamattomuuden ymmärtäminen silleen itse, että okei, että mä kilpailen näissä tilanteissa ja mä en halua luovuttaa. Ei se, että mun on pakko voittaa, mutta mä vaan niinku haluan luovuttaa. Että se ehkä on enemmän semmoista niinku terveellistä kilpailua jossain määrin. Se, että sä niinku otat itsesi irti siitä kilpailusta ja mietit, että okei, että miten mä voin olla parempi versus sitä, että okei, että miten mä voin olla parempi kuin nämä muut. Ja se on myös ollut mulle, varsinkin aikaisemmin mulla oli tosi ohjaava tunne se, että mä haluan jotenkin niissä asioissa, mitä mä teen, mä haluan olla jotenkin paras. Nyt mä oon ehkä vaihtanut sitä, että mun ei tarvi olla paras, mutta mä haluan olla silleen hyvä, koska mä koen, että jos mä oon hyvä, niin sitten mä myös voin eri tavalla ottaa niinku muita ihmisiä siitä ympäriltä, jotka on myös hyviä siinä asiassa ja löytää niitä yhteyksiä niiden kanssa ja ehkä yhdessä nousta sieltä versus se, että jos on paras ja sit sä oot yksin siellä jossain korkealla ja sit sä niinku otat sieltä, niinku katot alaspäin ja sä oot silleen, että vitsi, että niinku nää ei ole niin hyviä kuin mä, ne ei ole niinku parhaita. Et mulla oli niinku päässyt ehkä itse tosta ajattelusta sille vähän enemmän irti, mikä olisi silleen ihan, ehkä ihan terveellistä, koska ei ole edes niin paljon paineita, kun ajattelee, että okei, että mun pitää olla paras. Mm. Mitä toi Miro herättää sus? Mulla oli silleen, että toi terveydestä, niin kuin voittamisesta terveyden niin kaksi aina. Mulla tuli niistä mieleen, että mulla on tää sellainen ajattelu, että mennään niin yksin olla. Että yksin olla ihan sama, mitä me tehdään. Kun mä herään aamulla, voitan tän ekan aamupalan, mitä mä teen valinnan, että syöks mä aamupalaa, vai niinkö, että jätäks mä syömään. Mä syön aamupalan, hyvä terveellisen aamupalan, mä vähän yksin olleen, mä voitin niinkö asian tässä päivässä. Ja toi niinkö semmoinen terveellinen ajattelu, että mä oon oppinut voittamiseen ja tommoinen niinkö on ennen pyöte. Että se on niin paljon pieniä asioita, että sä voit voittaa sun päivässä ja sitten rakennat niitä,
niin kuin yksi kerrallaan, niin sitten ne kaikki kokoontuu ja sitten on yksi kokonainen hyvä päivä. Sitten sulla on yhtäkkiä yksi kokonainen hyvä viikko. Ja sitten tolleen yhtäkkiä sun päivät alkaa muuttua ja positiivisemmaksi ja semmoinen, että sä mietit enää niin kuin iso kuva niin paljon, kun sä elät vaan siinä hetkessä ja pienempi hetki. Se on kyllä tosi mielenkiintoinen kuva, tai niin kuin silleen take it on, koska kyllä mä niin kuin tota mä en ole silleen ajattelu, että no basically sä kilpailet itse koko ajan itseäsi vastaan. Silleen, niin kuin silleen, kun sä teet valintoja. Mm. Eikä mä ihan ajatellut sitä niin kuin kilpailuna, mä en ehkä ajatellut sitä vaan silleen, että valinnan tekemisen, mutta on sekin, että välillä sun mieli on vaan silleen, että vitsi, että mä en nyt jaksa nousta tästä sängystä, tiedätkö? Mulla on niin semmoinen fiilis, että mä en niin kuin kiinnosta, mä en jaksa, mä oon vaan tässä. Niin kyllähän se on silleen niin kuin kilpailu ehkä tietyllä tavalla myös sitä sun omaa niin kuin huonovointisuutta vastaan jossain määrin, että sä oot silleen, että hei, kun mä nyt nousen ylös nyt ja että nyt mennään. Että on sekin joku semmoinen, mutta riippuu, mitä siihen sitten ottaa, niin kuin, mitä se näkee silleen kokonaiskuvassa. Mut joo. Kai se on sitten niin, että oma ite on sitten se pahin kilpailu, ittenkaan jatkuva kilpailu. Mutta mun mielestä se on jotenkin tosi makeasti kuvattu, Miro, toi, niin kuin, että se on niin kuin semmoista tekemistä ja päivittäistä ja päätöksiä ja sitten niinku siitä tulee se iso kuva, mistä sitten niinku, joo. Mitä sä koet, niin ton, niinku, että oot sä itses pahin kilpailija, ketä vastaan sä kilpailet? Mä sanoin, että itseäni vastaan. Just toi, mitä, mistä puhuttekin, että haluatko sä nousta aamulla, kun on aikana edetys, ja jaksatko sä nousta, että ei mitään, joka päivä ei ole kilpailija. Että se on useammin on niin, että monella on vaikeampi päivä enemmän. Mutta se on just se, että sä kilpailet itseäsi vastaan, että pystyt tekemään, ole vahva mielessä, pystyt tekemään sen päätöksen, että okei, mä nousen ylös ja mä menen tekemään nämä läksyt, mä menen tekemään nämä kotiaskat, että mun pitää tehdä näin. Et se on niin kuin, just se, että itseäsi vastaan kaikki kilpaileminen on mun mielestä se, niin kuin ite, mä oon ite mun oma vahingossa. Hyvin sanottu. Miten mitä se, jos sä saat päättää, että sä pelaat sun elämän parhaas pelin tai pelaat tosi hyvin tai voitat ja sun pitää valita jompikumpi? Tuo on hyvä kysymys, mutta se on niin. Kyllä se voittaminen on mulla aika oikein. Tai ei kaikki kaikessa, mutta mä pystyn pistämään tuossa tilanteessa muut mun ympärillä ja kaikkien muidenkin samalla. Jos se on joukkoja peli tai koripallon joukkoja peli. Se, että me voitetaan kaikki hyvä voitto, vaan sijaan, että ymmärrän on hyvin. Kun aina puhutaan silleen miesten välisestä kilpailusta, tai se voidaan nähdä joskus tosi negatiivisen asian, mutta mä koen itse, että siinä on paljon myös hyviä puolia, koska sä löydät silloin uusia puolia itsestäsi tai muista tai niistä ihmisistä, kenen kanssa sä kilpailet. Niin mitä uusia puolia tai hyviä puolia te olette löytänyt itsestänne niin kuin kilpailun takia? Niin, onko se silleen, että se kilpailu kuitenkin niinku pushaa sua sinne levelille, mistä sä, mihin sä et muuten pääsis ilman sitä kilpailua kuitenkin, vaikka se onkin oma niin itsensä kaa. Että se niinku mahdollistaa sellaisen poikkeuksellisen jonkun tilan, missä pääsee semmoiseen sekä hyvä se niin, paha. Siis, niin siis just toi, että kun on kilpailu ja on muita ihmisiä ympärillä, jotka on periaatteessa sama asia kuin mä. Ja haluaa niin kilpailemaan korkeammalla tasolla. Mä näen samaan aikaan kuin muut miehet kilpailevat ja muut treenaa ja muut tekee asioita. Niin sitten niin saattaa tulla usein semmoinen, tai se niin puskee myös itse niin eteenpäin. Mä haluan treenaa niin ennässä kovempaa. Tai mä haluan niin olla niin tietysti tavan parempi, mutta silleen, että mä haluan puskea itteen niin korkealle tasolle kuin mä pystyn. Vaan sen takia, koska mä haluan nähdä myös omat rajat on. Ja se, että mä näen, että muut tekevät ympärillä, niin se auttaa mua itseäni myös paljon pitemmällä. Entä mitä iso Miro? Tämä on oppinut kilpailusta. Mun kilpailu on silleen niin kuin oikeasti ihan hyvä asia. Et siis siihen vaan suhtautuu silleen niin kuin terveellisesti. En mä tiedä. Mitä sä? Sille, musta tuntuu, että mä oon ehkä kilpailun takia löytänyt jonkun jotain herkkyyttä tai semmoista niinku ehkä itteeni kohtaa.
sellaista myötätuntoisuutta. Mm. Koska silloin, varsinkin kun kilpailin nuorena, mä olin tosi silleen temperamenttinen. Silloin kun pelasi korista ja heitti vaikka niin heitoihin tai teki jonkun tyhmän menetyksen tai ihan mitä vaan, niin mä aina niin kuin sätin itteeni ihan super paljon. Mä olin ruoski itteeni selkä. Mä olin silleen, että mä saatan vaan huutaa ihan täysin siellä kentällä, kiroilla, ihan täysin. Ja sit mun isä tai äiti aina pelin jälkeen oli vaan silleen, että kai sä hiffaat, että sä et voi niinku tehdä noin silleen. Et se oli vaan yksi tilanne. Et se ei määrittele sua niinku pelaajana, se ei määrittele sua ihmisenä, kaikki epäonnistuu. Ja ehkä semmonen myötätunteisuus ton niinku kautta, että ymmärtänyt silleen, että joo, että ei silloin silleen, okei, jos mä mokaan, niin mä voin oppia siitä jotain, jos mä mokaan tai mitä ikinä, niin se voi olla sellainen tilanne, jos mä joudun ehkä silleen kohtaa itteni tietyllä tavalla myös. En toki, että mitä mä olisin voinut tehdä paremmin tai mitä mä en ottanut vaikka huomioon tätä ja tota asiaa. Mutta myös sitä, että mä voin olla silleen, että hei, että kaikki mokaa, kun se on ihan ok. Ja sille ottaa vaikka niinku itseänsä vähän niinku syliin ja olla silleen, että joo, että it's all good. Niin ehkä tota mä oon oppinut silleen kilpailuun, mikä olisi silleen ehkä hyvä juttu. Joo. Ja mulla tuli tosta mieleen just, että tommosia pehmeitä arvoja, mitä monesti niin kuin miehille ei arvosteta. Niin kuin itsemyötätunto. Mä tiedän, että tosi monilla miehillä on vaikka vaikea olla itsemyötätuntoinen itseä kohtaan. Mä en tiedä, resonoiko tämä Miro sulle tai herättääkö ajatuksia, voidaan kohta puhua, mutta et voisiko siihen kilpailuun myös sisältyä semmoinen uusi ajatus siitä, että ne pehmeät asiat voisi olla ikään kuin kilpailuetuja. Ja että niitä, kun pystyisi niin kuin näyttää ja hyväksyä siinä yhteisössä ja jengissä ja itsensä kaan, niin niistä voisikin tulla niin kuin työkaluja tai voimavaroja. Miten sä koet? Siis joo, ja siis sä toivien niin tuosta kilpailun sisällä tekemisessä jotain. Mitä niin kuin sun sanoit, että just se, että heittää heitoa tai heittää, niin kuin tekee jonkun menettää pallon tai mitä niin koiriskentällä voidaan tapahtua. Niin, että se on ihan fine tehdä virheitä. Ja se on ihan okei olla niin kuin äänässä haavoittuvainen sen takia, että sä oot tehnyt jonkun virheen. Ja se mun mielestä refyröi tosi hyvin niin oikeaan elämäänkin kanssa, että ei kukaan ole täydellinen. Ei kukaan voi olla niin kuin täydellinen millään tavalla. Että kaikki ihmiset tekee virheitä niin kuin urheilusta tai urheilun ulkopuolella tai niin kuin ihan joka päivän sarkia. Mutta sitten miten sä reagoit siihen, että alatko sä kiroilemaan itse. Jos se ruoski itseäsi liikaa tilanteessa ja pistit pään alas vai nostit pään ylös ja jatkat jo voittaa ja yrität voittaa sitten seuraavan päivän seuraavan tilanteen jälkeen. Jep, hyvin sanottu. Miten, sit jos mennään niinku ehkä tuohon keskustelukulttuuriin, niin kun sanoit, että me ei olla täydellisiä ja ei todellakaan olla monesti niinku. No, tämä on nyt miesten vuoro, puhutaan nyt miehistä, mutta silleen miehillä on tuossa keskustelussa silleen tarve olla oikea, se tarve voittaa ja hirveät defensit nousee monesti erilaisissa keskusteluissa. Ja mä huomaan itse siis, mulla tulee ihan keskusteluissa semmoinen sisäistetty, että okei, mun on niinku pakko voittaa tai olla oikeassa tai niinku saada vikasana tai piste. Koet sä, onko sulla tällaista, ootko sä tunnistanut itsessä sellaista? Eikö sä 21-vuotias? Ei, mä oon 19 vielä. Mitä? Anteeksi? Oikeesti? 19. Sori, mä en tiennyt, broidi. Sori, että mä sanoisin jo, kun mä sanoin, että sä oot 21, mutta mäkin jätkä luulin. On niinku. Mut sä oot niinku youngin. Joo. Mä oon youngin, mä chillaan vielä. Joo. No niin, sitä suuremmalla. Mä oon teiniin järjellä. Niin, oot sä ehtinyt miettiä tällaista asiaa? Niin rehellisesti en niin paljon. No tunnistat sen noin. Ei ole semmoinen. Niin sä sanoit, tunnistatko noit? Niin, kun silleen, että tuleeko sulla silleen, niin kuin, että sun on tarve voittaa keskustelusta tai olla oikeassa? Musta tuntuu, että mulla on äänes, mä oon ollut niin avoimin mielen niin monen asiaa. Tai niin kuin pyrin olemaan aina niin avoimin mielen. Mistä mä puhun, tai mihin mä menen. Mm. Et se ei ollut mulle usein, tai niin kuin mä muistan, että mulla on ollut semmoista, että mä oon oikeassa, sä oot väärässä periaatteessa. Et
se, että mä muutin Suomesta, mä menin kansallisiin, missä esimerkiksi uskollinen kulttuuri oli niin iso erilaista, mitä se on Suomessa. Niin se, että mä oon tosi avoin mieleen enemmän sellaiselle oppimisen periaatteelle. Ja vaan olen silleen, että okei, ihmisillä on erilaisia tapoja, että te puhutte lailla, että te teette asiat lailla, että en mä tuu muuttamaan sitä, mitä te olette, ja en mä sano, että on väärin ja mikä on. Vau, wow, tuolla oli aika hyvin sanottu, koska tai silleen, että kun mä ajattelin, että sä oot 19-vuotias, niin mä en olisi ikinä ajatellut tuolla 19-vuotiaana. Kyllä mulla edelleenkin, mä koen, että mulla on semmoinen tarve niin kuin olla oikeassa aika ajoin keskustelussa tiettyjen ihmisten kanssa, ei kaikkien ihmisten kanssa, mutta jotenkin ehkä mun läheisten ihmisten kanssa. Ehkä mä oon jäänyt jotenkin niin kuin vaikka mun perheen kanssa joissain keskusteluissa, kun mä luulen, että mä tiedän, että mä oon oikeassa, niin mä saan siitä jonkun semmoinen, että okei, että vitsi, nyt mä oon oikeassa, sit mä saan semmoisen jonkun, tiedätkö, palkinnon. Sillä tavalla, että vitsi, että nyt Guzman oli oikeassa, kaikki muut oli väärässä. Ja että okei, että mä oon nyt jotenkin se fiksu tässä niin kuin keskustelussa, vaikka mä en välttämättä todellakaan olisi. Ja se on tosi outoa. Tai silleen, että musta tuntuu, että ehkä on kans semmoista niin kuin nuorille jäbille, toistensakikaan vähän semmoista. Tai silloin, kun mä olin ainakin nuori jäbä, on mä edelleen. Mutta silleen, että on sellaista niin kuin väittelykulttuuria. Sellaista, että puhutaan jostain asiasta, sit joku, kaikki kertoo niiden oman mielipiteen siitä, ja sit kaikista niistä omista mielipiteistä päätetään, että mikä on oikea. Vaikka ne kaikki on omia mielipiteitä ja eri näkökulmia siihen samaan asiaan. Ja niin kuin sä sanoit äsken, niin kaikilla meillä on omat tavat katsoa tätä maailmaa. Kaikilla meillä on omat tavat kokea näitä tunteita, kokea tätä yhteiskuntaa ja kaikkea. Että et basically, onks oikeat vastauksia silleen? Niin kuin noissa keskusteluissa sille ikinä. Varmasti on joku semmoinen, mikä on niin kuin normi tai semmoinen yhteiskunnallisesti, mikä se on hyväksytyin niin kuin tapa tai mikä ikinä. Mutta en mä tiedä, onko niin kuin silleen, how it should really be, niin onko semmoista asiaa. Mä en tiedä, mitä sä näet. En mä tiedä. En osaa sanoa. Mutta niin kuin noihin se pitäisi mennä ja avoimuuden kautta ja niin kuin nähdä maailmaa siitä näkökulmasta jotenkin. Mut. Joo. Miten sä, Miro, näet niin kuin nuorten jäbien keskustelukulttuuri? Minkälaista se keskustelu on? Sit, niin kuin, onko se rakentavaa? Onko se, koska monet myös tällä hetkellä, niin kuin, se on aika karseet myös välillä somessa, kun näkee vaikka nuorten miesten kommunikaatio ja näin. Niin miten sä koet? Musta tuntuu, että se menee ihan laajasta laitaa. Niinkö hei, tosiaan on niinkö maailman hirveet juttuja, mitä sä voit kuulla. Yhtoimassa ja nähdä, mitä joku puhuu. Mutta sitten se just, että sit toisella puolella niin on tosi niin fiksuja, niin fiksuja ja fiksusti niin keskusteluja, mitä käy, ja semmoisia mielenkiintoisia asioita, mitä miehet puhuu, ja on mielenkiintoisia näkökulmia varsinkin. Et se just, että mä haluaisin, että jos yksi juttu, niin mä voisin sanoa, niin on silleen, ihmisten pitäisi olla niin ehkä avoimempia. En mä halua, että ihmisten, mutta miesten varsinkin nuorille, että se on ihan okei olla väärässä. Se on ihan okei olla silleen, että okei, niin mä en tiedä, mitä nyt sanoo. Tai okei, että sä oot oikeassa. Tai silleen, että vaan oot valmis olla niin avoimempia asioihin, mitä sä käsittää. Tai mitkä tulee niin edes puheenaiheeksi. Jep. Mä huomasin just yhdessä paliksessa. Viime viikolla oli niin kuin minä ja kaksi naishenkilöä, ja sitten mä sain vaan niin kuin itteni kiinni siitä, että mä yritin saada mun pointtia läpi. Ja sitten vaan jossain vaiheessa mä silleen sanoin, että ihan semmoinen pieni yksinkertainen juttu kuin, että hei, mä saatan olla väärässä. Ja se kräkkäsi jotain. Mä olin vaan silleen, että niinpä muuten. Ja se toi hitosti tilaa myös siihen niin kuin koko keskusteluun. Ihan vaan se vaan, niin kuin, että musta tuntuu, että meillä miehillä on se, että me ei niin kuin koetaan, että me voitaisiin olla väärästä ja meidän pitää ratkaista jotain. Koet sä, Guzman, silleen? Siis, todellakin. Siis musta tuntuu, että meillä miehillä on välillä semmoinen ennakkoajatus jo ennen kuin me tullaan keskusteluun. Jossain määrin ehkä päätetty jo, että mikä tämän keskustelun niin kuin lopputulema on. Ja musta tuntuu, että yleisestikin ihmiset, kun ne kommunikoivat, niin on silleen, että okei, että mitä me yritän täällä keskustelua silleen saada. Tai jotain. Että just niinku toi avoimuus, että menisi niinku enemmän keskusteluihin sillä fiiliksellä, että okei, että mä nyt vaan meen ja keskustelen. Ja voin saada tästä itselleni jotain uutta
ja mahdollisesti vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa, niin mä voin antaa jollekin jotain muuta ja uutta. Ja mun mielestä ne on niinku niitä parhaita keskusteluja. Ja se on sitä mun mielestä silleen terveellisesti hyvää avointa kommunikaatioa. Että sä menet avoimin mielin, otat sieltä mitä sä haluut ja se ottaa sulta mitä sä haluut. Ja sit te löydätte jonkun sellaisen yhteisen sävelen, että se ei ole silleen, että okei, että mulla on nyt tää ja mä haluan, että sä ajattelet näin. Ja näet mut jotain niinku tämmöisen ihmisen, että hei, että... No, totta kai ikuisesti musta tuntuu, että koripallossa varsinkin aina puhutaan siitä esimerkiksi, että okei, että kuka on niin kuin paras pelaaja tai mitä ikinä. Ja se on niin kuin ikuinen keskustelu niin kuin siitä, että kuka on tehnyt eniten korea ja kumpi on parempi, Michael Jordan vai LeBron James ja ikuisesti. Mutta silleen, että miten jos menee keskusteluja on silleen, että tiedättekö, että kumpikaan, niin kuin, että miten te näette ja miksi te näette niin, että tämä on parempi kuin toi. Ja sitten voi löytää joku semmoisen uuden tavan ajatella tai jonkun uuden kulman, mistä katsoa niitä juttuja, mikä on mun mielestä silleen aina hyvä, että saa jotain uutta ja laittaa taskuja alle silleen, hei, että mä lähden tästä nyt vähän fiksumpaan, kun mä tulin tähän. Mutta se on itsestäkin. Joo, mä haluan sanoa tähän, että se just, että kun sä sanoit, että mennään keskustelua, kysytään, että kuka on parempi vaikka. Sitten, että se ei ole, vastaus ei ole vaan, että kuka on parempi. Mutta sitten kun sä kysyt, että miksi, sä kysyt itse, että miksi. Ja sä joudut itse perustelemaan sen mun mielestä. Näin ja tää ja tää. Tää on parempi kuin toi pelaaja. Niin sit sä joudut itsekin miettimään, mistä sitä asiaa. Ja sä joudut itse puhua sen asian läpi ja perustelemaan ja näyttää sun pointin. Miksi sun mielestä joku asia olisi parempi kuin toinen. Ja sitten se samaan aikaan sitten toisen ihmisen asian, mitä silloin sanotaan, se perustelee vuorostaan asiaa. Ja sitten siitä koko keskustelusta on heti paljon rakentavampi ja pystyy samaan aikaan oppimaan enemmän. Sitten joka koko keskustelu ja sitten molemmilla niin paljon otettava pois sen keskustelun loppuun. Ja musta tuntuu, että välillä sitä saa myös itsensä kiinni, että sä oot niin varma jostain asiasta. Ja sit kun sä puhut sen just tolleen auki ja puhut sit jonkun ihmisen kanssa, niin samaan aikaan kun sä puhut sen, niin hiffaat, että vittu, että tässä ei ole kyllä mitään järkeä, mitä mä oon ajatellut tai mitä mä yritän sanoa tästä. Mut silti on se jotenkin se, että mä en anna periksi. Jep. Ja sit jotenkin se, että tosi monesti menee defenssit päälle ennen kuin antaisi mahdollisuutta toiselle selittää. Ja silleen, että kun voi olla niin kuin eri mieltä, se, että on tilaa, on ok olla eri mieltä asioista, se jo antaa sille keskustelulle niin kuin tilaa, mutta miten te koette noi niin kuin defenssit, että kun tulee monesti just vaikka, niin kuin, no parisuhteessa saattaa tulla tai jossain muissa, niin kuin, että mistä teillä nousee defenssejä, ja tota, niin, aloitetaan vaikka siitä kysymyksestä. No, musta tuntuu, että se on tosi harmittavaa, että mulle nousee kyllä, mä oon kyllä tehnyt sen kautta tosi paljon töitä, mä yritän, mutta mä saan itteni vieläkin mulle tulee hetki, että aina, jos silloin kun mulle annetaan vaikka kritiikkiä jostain, silleen, että joo, että miksi sä et vaikka ottanut näitä lautasia tästä ja vienyt niitä tonne, että jos sä veisit, niin tämä olisi paljon niin kuin vaikka puhtaampi tämä meidän olohuone tyylisesti. Nouseeko syke? Ja sit mä heti silleen, että no miksi sä et vienyt niitä? Että sekin olisi voinut tehdä sen. Että miksi mun pitää tehdä? Että miksi niinku... Ja sit mä olen niinku jähittää ja silleen kyseenalaistaa. Ja sit se menee sellaiseen, että mut vaan kysyttiin kysymys. Mihin mä olisin voinut vastata siihen kysymykseen. Mut sit mieluummin mä otan tästä tämmösen 15-20 minuutin keskustelun tästä, että miksi sä et tee sitä. Ja sit siitä tulee paljon isompi asia. Et olis vaan paljon parempi, että silloin kun... Niin kuin sanotaan jostain, ottaisi silleen vastaan ja pyytäisi vaikka anteeksi, silleen, että okei, anteeksi, että mä en ole tehnyt niin, ja sitten vaan sanoa, että ensi kerralla mä voin vaikka tehdä sen. Eihän se ole multa mitenkään pois. Silleen monet asiat, mistä saadaan kritiikki, niin ei ne ikinä ole silleen, kauhean usein ei ole siitä omasta jutusta pois. Vaan että se on niin kuin, että me yritetään yhdessä tässä löytää joku parempi tapa tehdä näitä ja kestävämpi tapa tehdä näitä asioita versus se, että mua on jotenkin nyt loukattu. Tietyllä tavalla. Ja se tuntuu sellaiselta loukaukselta, ja sitten on niitä defenssejä, ja sitten tulee sellainen hermo snappi ja korottaa ääntä, ja sitten jälkipäin, kun katsoo niitä tilanteita, niin se on niin hölmää. Ajattelee itse, että vitsi, että mitä mä en ole ajatellut tässä. Että joo, tuommoisissa tilanteissa, että mun on välillä vaikea vaan ottaa sille kritiikkiä. Mun on ollut sille aina jotenkin vaikea, koska en mä ajattele, että se määrittelee jotenkin mua, mutta se tuntuu musta joltain. Mikä, Miro, sun suhde on
kritiikin vastaanottamiseen? Mä sanoin, että mä oon kaksi eri pointtia tässä, tai kaksi eri juttuja, mä haluan sanoa, että se on ehkä mulle se on kaikista vaikea, kun mä menen nyt tosi paljon tähän korikseen, koska mä teen ja liittyy paljon mun jokapäiväiseen elämään, mutta jos joku tulee niin tosi niin kuin ulkopuolisena sanoon, että hei, että sun olisi pitänyt tehdä tälleen, tälleen, tälleen. Se on niin kuin tilanne, missä mä ajattelin, että mä tietäisin, että toinen ihminen tietää. Ja, oho. Kaveri alkoi poraa siellä taustalla. Joo, täällä alkoi joku. Niin tota, se on myös häiritse liikaa. Kerro vaan, niin. Niin tota, se, että just toinen, joku toinen ihminen, jota mä ajattelen, että ei tiedä yhtä hyvin koripallosta kuin minä. Niin, sit mä oon vähän silleen, että okei. Kuuntelen vähän silleen, että menee toisesta korosta sisään, toisesta korosta ulos. Ja noissa tilanteissa mä yritän olla enemmän silleen, kun mä sanon, että avoimempia olla enemmän silleen, että mä oikeasti kuuntelen, mitä siellä on sanottava ihan sama, minkälainen tilanne se on. Ja sit se niinkö toinen juttu, just se, että koriksessa ja joukkueurheilussa on se, että sulla on valmentaja. Ja sitä kritiikkiä tulee periaatteessa jatkuvasti. Ja sieltä tulee niinkö joukkuekavereet sanoa, että hei, tee näin, että katsot, tee näin ja sit mä oon tosti, miten mä oon vapaa. Niin se on ehkä yksi asia, mikä on auttanut, mä oon tosi paljon myös kielessä. Ja vielä niinkö saanut potettua myös kentällä pois, että pystyy kuuntelemaan toista ihmistä silleen vähän eri lailla. Ja silleen niinkö paljon helpommin. Kohtaa niinkö käskyi vastaan koko ajan kentällä, että tee näin ja tee näin. Niin sit se ei myöskään tunnu niin vaikea, että kentän ulkopuolella. Että pystyy silleen clear-minded kuuntelemaan. Joo, millainen on sun mielestä hyvä auktoriteetti, joka antaa tuollaista rakentavaa kritiikkiä, vaikka sun coacheista, mitä sulla on ollut, niin miten sitä voi tehdä rakentavasti? Mun mielestä silloin on parasta, kun se kritiikki on perusteltu. Sille, että se ei ole vaan, että hei, sä oot huono. Okei, että sä voisit tehdä tämän asian paremmin, koska nyt sä teet sen tälleen. Mut jos sä tekisit sen tälleen ja vähän vaihtaisit tuota, niin sit sun niin kuin, tulokset olisi paremmat. Niin kuin, kokeile tätä ja sit sä näet, okei, että aina nyt mä teenkin sun tavalla, että nyt se menikin paremmin, että sä olit oikeassa. Niin toi on ehkä mun mielestä sille paljon kritiikkiä. Mitä voi saada. Ja sitten mä käännän toi enemmän siitä kritiikistä. Toi alkaa yhtäkkiä muuttua enemmän auttamiseksi kuin kritiikki. Ja jotenkin, en mä tiedä, mun tuli tosta jotenkin, mitä sä sanoit äsken, se, että kokeile. Tiedät, kun sä saat sen jonkun palautteen tai kritiikin, ja kokeile, että toimiiko se sit paremmin, tiedät. Ja sit kun sä huomaat itekin, niin kuin sä sanoit äsken, musta tuntuu, että koriksessa ja urheilussa tosi paljon, kun sä itse oot jotenkin tosi subjektiivisesti siinä, sit sä et välttämättä huomioi kaikkea. Kun ihmiset katsoo ulkopuolelta, niin ne näkee ehkä sun kaikki sellaiset asiat, jotka on sulle vaikka haastavia. Et jos ne pitää silmät auki, ne ehkä näkee ne paremmin semmoiset asiat, jotka on sulle myös helpompia. Että älä tee noin vaikeasti. Et mitä jos sä teet vaan näin, niin ehkä se on sulle niinku helpompi. Et toikaan ei ole silleen, niinku, vaikka toi on tietyllä tavalla ehkä kritiikkiä, mutta on silleen, semmoista, että sit sä teet sen päätöksen, että okei, että mä kokeilen tätä. Jos sä et kokeile, niin sit sä vähän niin kuin suljet ulos jo jotain mahdollisuutta tehdä joku asia paremmin. Että ehkä toi on se on kans defenssi tietyllä tavalla. On. Mulla on ollut ihan älyttömät defenssit on kritiikin suhteen. Musta tuntuu, että mä yhdessä vaiheessa pystyn ottaa yhtään kritiikkiä vastaan. Mut sit se oli hyvä, että mä niinku tavallaan hiffasin sen. Ja nykyään mä rakastan kritiikkiä. Jos joku antaa sellaista hyvää, niin kuin rakentavaa kritiikkiä. Ja niin kuin Miro sanoi, ei se välttämättä aina silleen kritisoivaa kritiikkiä, vaan se on sellainen positiivinen. Se on sellainen kunnia juttu, tiedätkö, että jos vaikka Nos tulee sanoa mulle jostain, että mä oon silleen, okei, nämä on ne asiat, missä mä voin silleen kehittyä ja musta voi tulla parempi. Mä näen sen niin kuin silleen nykyään. Sitten mä myös tykkään itse myös antaa. Ja se on niin kuin mun mielestä rakentavaa. Eikö niin? Se on niin kuin terveellistä vuorovaikutusta niin. Myös tietyllä tavalla. Ja ehkä se on myös, mä koen, että se on myös silleen jossain määrin ehkä välittämistä, tiedätkö, että jos sä ihminen, jos sitä ei kiinnostaisi yhtään, että mitä sä niin kuin teet ja sanot ja miten sä oot, niin ei se välttämättä sit välittäisi niin paljon. Jep, se on
myös joo. tosi paljon siitä tyypistäkin, että miten se tekee sen, eikö niin? On, on. Et mä huomaan myös silleen, että esimerkiksi itse kun on vaikka, silleen, vaikka kirjoittaa näin, ja sitten jos saa niinku palautetta, niin meidän koulussa sanotaan vaikka tosi usein sillä aina, että okei, okay, että kun sä annat palautet, niin perustele. Tai anna sille joku, että okei, okay, että mä, tässä oli vaikka tämmöinen kohta tässä sun kirjoituksessa, mitä mä en silleen ymmärtänyt, mutta ehkä jos se menisikin tolleen, niin ehkä mä voisin ymmärtää paremmin. Tai sit annat sille toiselle tilaa myös silleen, että okei, okay, mitä sä oot niinku ajatellut tässä. Koska myös se, että jos sä vaikka teet jonkun asian, ja sit sulle annetaan vaikka niinku chanssiä, okay, että miksi sä teit niin kuin sä teit, vai heti antaa sen niinku kritiikin myös. Vai antaa tilaa myös sille toiselle ihmiselle, että okei, okay, mitä sä oot niinku ajatellut tässä, niinku, kun tää meni tälleen. Ja sitten kun sä saat sen, niin sit se toinen voi olla silleen, okei, okay, että mä näen sut. Mutta ehkä se voisi tehdä myös näin. Mm-hmm. Miten Miro sun porukoissa lähimpien jäbien kanssa, kenen kanssa sä käyt keskustelua, niin minkälainen tunnelma siellä on? Onko siellä niinku tilaa rakentavalle keskustelulle vai onko siellä jotain sellaista status kautta niinku hierarkioita, portaita, missä pitää niinku jotenkin esittää tai olla jonkun arvoinen, että voi olla niinku tavallaan mies ikään kuin tai jotenkin arvossa? Miten sä näet? Musta tuntuu, että siis me ollaan käynyt monta keskustelua mun frendien kanssa ja ehkä parhaita, mitä mä oon käynyt, että se, kun joku mun frendi sanoo mulle jotain palautet tai jotain, niin saa haluu sanoa mulle just jotain vähän niinku kritiikkiä, niin sit mä tiedän, että se sanoo mulle sen takia se just, mitä puhuit äsken, että se välittää musta sille hassuun tavalla, että se välittää siitä, miten mä kannan itseäni, se välittää siitä, miltä mä näytän muille ulkopuolelle, kun mä vaan näytän, että mä avustan ja mä en välitä sitä, mitä mun ympärillä tapahtuu. Että jos se sanoo mulle, että hei, kävele silleen, niin että sä näytät siltä, että edusta itseäsi. Että jos joku pressa kävele, niin se vastaa, sit se ei katsoa sitä, että miksi tämä nyt on avustan. Että se okay, no, että jos kävelee niin nuori mies kävelee niin hyvin ja tälleen, niin kuin, että se näyttää positiiviselta ja se näyttää siltä, että se niin kuin, kiinnostaa, mitä se ympäri tapahtuu. Että se vaan, että kun joku antaa sulle kritiikkiä ja varsinkin sun läheisimmät, kritiikkiä, mitä sä saat sun läheisimmiltä, niin se on parasta, koska se sattuu, usein se sattuu, kun se tajuaa. Se on vähän semmoinen, että tulee vähän semmoinen pikku jabi, joku antaa sun tohon maahan. Sitten samaan aikaan se on sen yleensä välikkoa susta kaikista. Toi oli tosi hyvin sanottu ja mä koen, että myös ehkä se sattuu myös senkin takia, että ehkä ne voi olla myös oikeassa. Joo. Joo, kyllä ne isommat defensit sieltä puskee yleensä. Ja se on tosi harmittavaa, mutta ehkä niinku se jotenkin, että kun tässä kuitenkin kehittyy ja käy näitä keskusteluja enemmän ja tulee vanhemmaksi ja sitten ymmärtää enemmän siitä kommunikaatiosta, että miten voi olla parempi siinä, miten vaikka tuo omat mielipiteet esille ja miten käy keskusteluja ja miten antaa palautetta ja kaikkea tällaista. Mutta mikä on ollut teillä semmoinen hetki, missä te olette oivaltanut jotain niin kuin ihmisten välisestä kommunikaatiosta? Hetki. Tuleeko teille mieleen? Toi. Hyvä kysymys. Mä en tiedä, tuleeko mieleen yksittäistä hetkeä, mutta semmoinen teema tai viime aikoina semmoinen fiilis mulla on ollut, että siis vähän niin kuin ylikommunikoida. Että kommunikoida ei voi silleen liikaa, eikä toinen voi nähdä sun pään sisään. Että sun pitää vähän niin kuin kertoa niistä jutuista, vaikka ne tuntuisikin itsestäänselvyyksiltä monesti, niin semmoinen, että tekee paljon, koska mä oon myös tajunnut, että kommunikaatio on tosi haastavaa. Ja niin kuin ihan missä tahansa omassa elämässä tai työkontekstissa, niin kyllä semmoinen kommunikointi ylipäätään, ylikommunikointi, se, että paljon kertoo ja ilmaisee niin kuin toiselle ja auttaa se toista näkee sut, niin ehkä se on ollut semmoinen fiilis, mikä mulla on ollut kommunikaatiosta viime aikoina. Ja sitten just se, että myös se niin kuin riita ei, tai konflikti, kommunikaatiossa ei ole niin kuin mikään semmoinen maailmanloppu, vaan se konflikti voi olla niin kuin työkalu myös siihen ymmärryksen lisäämiseen. Ne on ollut semmoisia viimeaikaisia
mitä mulla tuli nyt mieleen. Mitä sul? No on kyllä tosi hyviä. Ja mä ehkä huomaan itse, että jos oli jotain semmosia hetkiä tai keskusteluja, mistä mä oon löytänyt jotain niin kuin kommunikaatiosta, nekin liittyy tosi paljon niihin vaikeimpiin keskusteluihin. Ja ehkä siihen, että okei, että mä koen, että mulla on ehkä ollut silleen, että mitä mä oon oppinut kommunikaatiosta, niin että aina ei tarvii vastaa heti, jos joku kysyy sulta tai sanoo sulle jotain. Että sä voit ottaa siinä semmoisen hetken, että sä oot silleen, että sä oot niinku kuulet, sä oot hetken hiljaa ja sä oikeasti pysähdit ja mietit ennen kuin sä vastaat. Ja sit kun sä vastaat, niin se tulee heti eri paikasta, kun sä oot miettinyt, mitä sä oot kuullut. Ja se, että sä vastaat tunteella siihen, että mitä sä oot, mitä sulle on nyt vaan heitetty sun naamaa. Että sit siihen helposti tulee semmoinen fiilis, että okei, että jos tää sanoo musta tämmösen jutun, joka sattuu, niin no mä heitän takas tämän pallon. Että et, okei, sä sanoit mulle tälleen, niin katsotaan mitä mä löydän susta. Eikä silleen, että se sanoo jonkun asian, se jonen kanssa puhut ja käyt keskustelua. Niin sä pysähdyt, että sä oot silleen, että niin et, okei, se ajattelee noin mun käytöksestä tai jostain. Niin se on ihan yhtä totta kuin se, että mitä mä niinku ajattelen tässä hetkessä, koska se on sille totta. Se on sille totuus, se on aamaa aikaa, mun totuus on mulle totuus. Niin sitten et ottaa sen ajan ja miettii sen, että okei, tää tuntuu musta joltain, miksi se tuntuu, okei, ehkä mä vastaan ja pyydän vaikka anteeksi eka, ja sit sä kerrot, okei, että miten tää menee. Mut ottaa sen niinku, että ei ole kiire. Tai tosi usein musta tuntuu, että on niinku kiire niinku vastata. Eikä ole ikinä yleensä kiire vastata, kunhan vastaa jotain. Sitten. Ja semmoista, mitä sä oikeasti ajattelet. Mm. Sitten ei ainakaan niinku reagoi silleen. Mm. Johan se on hito vaikeet. Niin jo. Herääks ja Jenkkilän päädys no, tästä mitään? Just, että on asioita, mitkä on mun mielestä tosi helppo kommunikoida. Just silleen, että niinkö asiat, mitkä on sun mukavuusalueella. Esimerkiksi mulla on kaikki urheilumaailman jutut. Niistä asioista tosi helppo kommunikoida ja puhua ja näin. Mut sit just joku, vaikka tunteet, niin mun omat tunteet. Mitä mä tunnen, minkälaisia tunnetiloja mulle tulee. Varsinkin kun mä puhun niin yksi ihmisen kanssa. Ja mä oikeesti mun pitää alkaa miettiä, mitä mä tunnen. Niin sit se on niinkö, että tunnen, että mä oon mun omalla epämukavuusalueella. Ja sit varsinkin kun ne asiat pitää sanoa ääneen. Niin se on niinku asia, mihin pitää keskittyä tosi paljon. Silleen, että mun pitää oikeasti haluan kehittyä siinä asiassa, että mä pystyn puhumaan tunteista enemmän. Ja se on niinku kommunikaatio. Se just, että mä osaan ja pystyn tunnistamaan, että mitkä on helppo kommunikoida ja mitkä asiat on vaikea kommunikoida. Ja sitten ymmärtää se just, että siinä ei ole mitään väärää. Että se on vaikeet puhua sun tunteista. Mut sit se, että mä ymmärrän, että mun pitää pystyä, tai mä haluan harjoitella sitä, että puhua mun tunteista. Että mä haluan olla parempi sinne, olla okei sen kanssa, että mä oon huono sen nyt. Mut ehkä joku päivä, kun mä oon oppinut tekemään sitä ja harjoitellut puhua mun tunteista, niin mä oon paljon parempi sinne. Tämä oli kyllä aamen. Jep, sen takia me ollaan täällä. Puhumassa tunteista ja tunnetiloista ja ymmärtämässä toisiamme, koska musta myös tuntuu, että on tosi paljon hedelmällisiä keskusteluja yhteiskunnassa tälläkin hetkellä, missä niinku itse asiassa se keskustelu jää vähän niinku sivuseikaksi, vaan tosi monesti moni haluaa olla tosi nopeasti jompaa kumpaa mieltä ja sitten jengi niinku ajautuu, että sitä vaikeat konfliktia niinku, tai sitä vaikeat asiaa ei nähdä niinku mahdollisuutena jotenkin löytää toisistamme jotain, ja sitten se keskustelu ei käydä, ja sitten mä huomaan, että sen myötä niin kuin nuoret miehet esimerkkinä syrjäytyy tosi pahasti yhteiskunnasta, monet sen takia, että ne kokee, että heitä ei nähdä tai heidän ääntä ei kuulla, ja varmasti näin monesti onkin, ja sitten on helppo nojata johonkin niin kuin tähän manosfääriin oikeaan laitaan, niin kuin Andrew Tateen ja kaikkeen tällaiseen ajatteluun, johon sitten sellaisessa niin kuin vähän huonossa mielentilassa voi helposti, niin kuin, että siinä on helpompi tarttua semmoiseen niin kuin sanomaan, mikä on sitten taas tosi niin kuin naisvihamielistä valitettavasti, ja sitten jotkut jäbät niin kuin lähtee siihen, että mä jotenkin
Mua harmittaa se, että ei käydä enemmän keskustelua niistä niinku rakentavia, avoimia, missä niinku just nimenomaan olisi avattu. Mä en tiedä, resonoiko tämä teille yhtään, mutta liittyy niinku paljolti aiheeseen. Jep, ja musta tuntuu, että niinku mä näen tosi vahvasti ton niinku polarisaation, mikä musta tuntuu, että sitä tapahtuu yhä useammassa asiassa yhä enemmän nykypäivän. Että sä oot joko tää tai sä oot toi. Sä et voi olla sille jotenkin molempia. Tai sä et voi olla siinä keskellä, koska sit kun sä oot siinä keskellä, sä oot ottanut kantaa, joka nähdään kans niinku huonon asian. Ja toi on niinku näin vaikeissa niinku keskusteluissa. Mutta se on myös, mä koen myös, että se on tärkeää ottaa kantaa. Se on tosi tärkeää myös silleen olla jotain mieltä jostain. Koska silleen, niin sillä tavalla on myös niin kuin syntynyt tosi isoja niin kuin keskusteluja yhteiskunnassa. Ja niin kuin tosi paljon rakentavia keskusteluja yhteiskunnassa, mitkä on vienyt siitä ja muuttanut asioita. Jep. Mikä on silleen hyvä juttu. Mut miten sä näet, Miro, sä oot kuitenkin niin nuori jäbä ja sä oot ulkomailla pelaa. Varmasti aika jännittävää ja varmasti uusi tämmönen elämänvaihe. Ja sit vielä silleen, musta tuntuu, että niinku urheilijoiden ulkomailla asuvien niinku mielenterveydestä ja tämmöisistä asioista, jotka liittyy siihen just niinku yksinäisyyteen ja kaikkeen niinku tähän, vaikka myös kommunikaatioon, niin onko sun niinku, kun sä sanoit, että sulla on vaikea kommunikoida sun tunteista, niin nyt kun sä oot siellä, niin ootko kokenut, että jotkut asiat siinä kommunikaatiossa on helpottunut sen takia, koska sä oot saanut etäisyyt myös muihin ihmisiin? Mä sanoin, että mä oon itse miettinyt noita asioita aika paljon enemmän. Ja ottanut aikaa enemmän itselle, niin ymmärtää omia ajatuksia. Ja ymmärtää, niin, miksi mä oon jotain tiettyä mieltä. Miksi mä tunnen tälleen. Että sit se on selkeyttänyt esimerkiksi asioita. Kun sit mä oon mun mielessä käynyt juttuja, että mä oon perustellut oikein. Tämän takia mä tunnen näin. Se on niin kuin mun mielipide ja sit se on sillä, että se fiilis mulla ja nyt mä ymmärrän sen. Ja se on senkin takia, että on ollut noita pitkiä lentoja, on ollut aikaa miettiä, on ollut, kun sä oot sanoin omassa maailmassa, kaikille tulee niitä fiilisiä, kun sä kuuntelet musiikkia vai yhdessä, sit sä oot ihan omissa zoneissa ja mietit tosi diippejä juttuja. Niin, vaan ehkä ollut se, että ottanut sen ajan niille omille tunteille, ottanut sen omille ajatuksille, koska sitten musta tuntuu, että siitä paremmin sä ymmärrät itseäsi, siitä paremmin sä ymmärrät oman ajatuksen, sitä avoimempi sä oot just sille muiden ajatuksille. Ja sitä niinkö ymmärtäväisempi sä voit olla myöskin muiden mielipiteille, koska sit sä pystyt perustelemaan sen, että sä pystyt perustelemaan sun omat ajatukset selkeästi. Mutta sitten sä pystyt myös avoimesti kuuntelemaan ja haluat usein kuulla sen, että miksi joku toinen on toistunut. Hyvin sanottu. Herdian just jakoi yksi päivä semmoisen jonkun jutun, missä oli, että mitä enemmän ymmärrät ittees, sitä enemmän pystyt ymmärtämään muita niin tunteellisella tasolla. Niin. Hyvä, että siellä on käyty pitkin lennoin ajatuksissa ja pohdittu ja tehty duunit. Siisti kuulla. Mua kiinnostaa tosi paljon vielä toi vähän niin kuin yhteiskunnallinen kulma teiltä molemmilta, että miten te näette niin kuin nuorten miesten aseman tällä hetkellä yhteiskunnassa, ja sitten vähän niin kuin toi mies-manosfääri-keskustelu ja tämä, että mua vaan kiinnostaa, miten te koette sen. Niin, Miro, miten sä koet sen? Musta tuntuu, että se on ehkä enemmän ehkä avoimempi kuin hassulla tavalla koskaan. Musta tuntuu, että se on silleen, että nyt siinä on semmoista ns. Tilaa niin kuin ehkä ihmisellä oma itsensä, että ei ole sitä tiettyä, että sun pitää olla tällainen. Et nyt on ehkä just se, että kaikilla ihmisillä ja nuorilla miehillä on ehkä enemmän aikaa keskittyä siihen, mitä ne on, ja niin kuin ymmärtää itseänsä paremmin kuin koskaan on ollut ennen mahdollisuus. No sillä mä toi manosfääri ja toi keskustelu, se on mun mielestä
tosi ajankohtainen. Se on ollut, musta tuntuu, että se on ollut ajankohtainen jo aika pitkän aikaa. Muistan, että mä katsoin kerran semmoisen dokumentin, joka niinku puhuu niinku näistä erilaisista keskustelupalstoista ja näistä memeistä ja kaikesta tästä, että miten se viha eka se niinku lähtee jostain yhdestä ajatuksesta. Sitten siinä samassa ajatuksessa on monta nuorta miestä. Ja sitten siitä tulee vähän semmoinen lumipalloefekti. Ja sitten miten ne niinku pahat sanat niinku heittää vaan niinku lisää niinku bensaa liekkeihin. Se on ollut silleen jotenkin aika surullista, että jotkut menee niin syvälle. Ja sitten mä itse mietin silleen, että okei, että mitä olisi voinut niinku tapahtua siinä matkalla ennen kuin sinne menee, mikä olisi voinut sit niinku tehdä sen tekemättömäksi, että sinne joutuu. Ja että samaan aikaan, kun on silleen tosi vapaata, silleen, että nuoret miehet voi olla niinku enemmän omia itteä ja näin, niin samaan aikaan mä koen, että joillekin nuorille miehille se ei ole niin ehkä yksinkertaista kuitenkaan. Ja sitten siinä tapahtuu just se, että menee johonkin tiettyyn suuntaan, joka ei välttämättä ole se paras suunta. Ei vaikka tulla silleen sanoa, että joo, että meidän poika on täällä yksin täällä huoneessa koko päivän tai näin, ja ei me niinku haluta häiritä sitä. Vaikka se voi olla just se, että mitä se ehkä tarvitsisi. Se, että menee sinne huoneeseen ja käy jonkun keskustelun sen kanssa. Et ei jätetä niinku kuitenkaan nuori miehiä yksin. Ja musta tuntuu, että sitä kuitenkin sille jokseenkin käy. On paljon niinku kiusaamista, on paljon niinku tietyllä tavalla sellaista yksin jättämistä, mikä on tosi harmi. Et jotenkin pitäisi löytää enemmän semmosia paikkoja, mihin saisi erilaisia ihmisiä keskustelemaan näistä asioista eri näkökulmista ja kaikki pystyisi olla enemmän omia itseään. Ja vähän niin kuin Jäbel tuntuu, että keskusteluklubi. Vähän niin kuin conversation club. ja silleen, että tuu muuta sinne ensi kerralla. No, tuu joskus, olisi siistiä. Sitten kun sä oot Suomessa, niin tuu meidän conversation clubi, se olisi ihanaa. Mutta silleen, niin kuin, toi on niin kuin se yksi juttu, mitä mä koen, että ei jätetä niin kuin toisiin yksin. Niin otetaan, revitään ne vaikka sieltä huoneesta ulos ja silleen, hei, please, mä oon tässä sua varten ja yritetään yhdessä olla silleen parempia. Se just, että kun et se on ihan ammailempaa kuin koska, niin just siinä on se, kuten sä sanoit, että ehkä jengi ei tiedä mitä. Tai se, että koen enemmän tilaa kuin koskaan, niin vaihtoehtoja ja vapauksia. Tai ei edes vapauksia on hassu sanoa, mutta enemmän tilaa on ehkä mun mielestä se paras siinä. Niin, että se, että nyt sit jengi ei saata tietää tai tietää, että mistä löytyisi sit niinkö tarvittava aina apu, jos tarvii apua tai kieltä pyytää apua. Että se ehkä, mä en tiedä miten, mutta se on tehty niin paljon selkeämpi, olisi hyvä olla paljon selkeämpi, olla enemmän niin yhdessä, mitä sä sanoit. Miten sä näet, Miro, ton? Musta tuntuu, että sä oot perehtynyt ehkä meistä eniten tähän juttuun. Mitä mieltä sä oot siitä? Mistä? Tästä keskustelusta, tästä manosfääriä, tästä incel-kulttuurista kaikista. Ah niin, mä oon just ollut tuossa incel-kulttuurikeskustelusta, niin kun mä oon tutustunut siihen aihepiiriin. Ja siinähän on se, että siis se johtuu niin kun yksinäisyydestä, syrjäytymisestä, niin kun tosi paljon jopa ulkonäköpaineista. Oho. Joo. Niin. Ja sitten incel meinaa siis involuntary celibacy, eli siis nuori miehet, jotka itse kokee olevansa siinä yhteisössä, jotka niinku on tahtomattaan celibaatissa. Se on niinku yksi tämmöinen lieveilmiö tai niinku ongelma, mitä on yhteiskunnassa nuorilla miehillä, mutta siis toi on vaan yksi osa siitä, että sitten on paljon muutakin. Mutta ne vähän niinku keskustelee toistensakaan mun mielestä, kaikki nuo ilmiöt ja Andrew Tate ja niinku Jordan Peterson ja Shapirot ja nää, jotka puhuu niin kuin tosi fiksusti ja esiintyy hyvin, mutta sitten siellä on niin kuin tosi paljon sellaista niin kuin naisvihaa ja niin kuin jopa rasismia ja kaikkea. Tosi sellaista niin kuin sortavaa myös niin kuin miehille itselleen, jota sitten ne ei niin kuin mun mielestä hiffaa. Että ne niin kuin kääntää just tosi monesti, niin kuin näyttää feministit, vaikka huonossa valossa, vaikka feminismihän on arvoiltaan sitä, että ne tai niin kuin perusajatukselta, että kaikki on saman arvoisia
Ja sitten ne maalaa niin kuin niitä asioita silleen, että ne saa ne näyttämään huonolta. Niin kuin, ja sitten niihin on helppo tarttua niiden juttuihin. Ja siellä on semmoinen niin kuin keskeinen, mikä liittyy tähän meidän aiheeseen ja keskusteluun, se, että jotenkin itse asiassa, just mä katsoin yhtä Andrew Tate, missä puhui niin kuin voittamisesta. Sanoi, että, tai se puhui itse siinä just siitä, niin kuin, että hänelle ei ole masennusta olemassa. Että hän ei usko, että masennus on olemassa. Se ei meinaa, että masennus ei olisi olemassa, mutta hän ei vaan usko siihen. Niin sitten kun monet, vaikka nuoret jäbät, saa tollaisia viestejä tuolla niin kuin TikTokeissa ja muuta, niin sitten ne ei ehkä myöskään anna itselleen lupaa niin kuin masentua, koska se on sairaus ja se on niin kuin täysin fine ja ok, jos masentuu. Ei sille, että se olisi kivaa kellekään, mutta se on mahdollista, on ok olla sen olonkaan, että on huono olo esimerkiksi. Niin sen takia mun mielestä siitä on tärkeää jotenkin puhua. Tämä nyt meni ihan sikamoneen suuntaan, mutta siis mä näen, että niin kun nuoret miehet on vaarassa syrjäytyä ja ei ole kovin positiivisia malleja. Ja ne mallit, mitä on ja mitkä striimaa eniten, on tosi negatiivisia monesti ja haitallisia. Siellä on varmasti hyviäkin juttuja, mutta niin kannattaisi niin kun tutustua ja perehtyä ennen kuin niistä tekee mitään. Silleen selvittää ja lukee. Kannattaa lukea myös mun mielestä. Tämä meni nyt ihan saarnaamiseksi. Kun mä oon vaan hiffannut, mä oon lukenut esim. Bell Hooksia. Mä voin suositella Bell Hooksia Miro myös. Niin siis sitä kautta, että oikeastihan me monesti miehet siis silleen sorretaan itse itseämme niin kuin tietämättämme, että se patriarkaalinen malli on. Mä en tiedä, mistä feministinen saarnaustuokio tuli, mutta siis se tuli nyt esiin. Mutta hyvä, kun tuli. Mutta se liittyy tuohon kilpailuun sillä tavalla, että niinku, et miksi kilpailu ei voisi pitää sisällään niinku, just haavoittuvaisuutta ja heikkouden näyttämistä. Että voisiko se olla, että kun me palvotaan sellaista kovaa kuvaa monesti bisneksessä ja urheilussa ja kaikessa, mutta mitä jos voisi päästä vielä korkeammalle levelille sillä, että se olisi itse asiassa vahvuutta myöskin, se semmoinen niinku, vaikka haavoittuvaisuus, mistä miehet monesti niin kuin kärsivät, että ne ei pysty olemaan haavoittuvaisia, koska ne vaikka joukkueessa ei voi näyttää haavoittuvaisuutta, koska ne ei ole välttämättä avauskokoonpanossa, jos ne näyttää niin kuin heikkoisiin laumas. Miten sä koet, Miro, voisiko tämä tapahtua niin kuin urheilujengeissä ja niin kuin, niin, pukukopeissa? Miten sä koet? Et ole, niin kuin pystyy olemaan niin haavoittuvaisia. Niin, se olisi osa sitä niin kuin vahvuutta. Musta tuntuu, että se on niin kuin, se asia, mikä pystyy tosi paljon helpommin sanoa, kun se oikeasti tapahtuu. Et mä sanon, että toi on ehkä yksi vaikeimmista asioista, mikä pystyy, niin kuin, tai yksi vaikeimmista asioista, mikä pystyy sanomaan urheilu varsinkin. Koska musta tuntuu, että varsinkin nuorten miesten kohdalla se on aina ollut sillä, että me ollaan kovia, ei mua saatu mikään, ei mua ei toi satuttanut mun tunteet, ei toi, että mä oon brush it off, että työntää se tonne sivuun, että se haavoittuvaisuus on niinkö, toi olisi tosi hieno asia mun mielestä saada niinkö, että niin kaikki pystyisi ymmärtämään, että se on täysin fine. Ja että se pystyisi ymmärtämään, että kaikki olisi ymmärretty se, että täysin okei olla haavoittuvainen, ja se kuuluu niinkö jokaisen ihmisen elämään olla haavoittuvainen. Mitä siihen sun mielestä tarvittaisi, että niin kävisi? Anteeksi? Mitä sun mielestä siihen tarvittaisi, että porukka ajattelisi tolleen eri tavalla noissa pukukopeissa ja muissa? Ehkä se, kuulostaa tosi klisee sanoa sen, että olla vaan avoimempi. Tuo on niin kuin mun mielestä ratkaisu. Niin kaikki tämä, mitä me ollaan käyty avoimisuudesta, että ollaan avoimia, että kuunnellaan, mitä muilla on sanottava, niin kuunnellaan, mitä toinen haluaa sanoa susta ja ottaa erilaiset kritiikkiä vastaan ja kaikki näin, niin asiat mennä vastaan, jotka on näin. Että sitten jos me kaikki olisi tosi hyvin, niin musta tuntuu, että kaikki pystyisi olemaan myös itseänsä haavoittuvaisempi. Ja sitä kautta ehkä enemmän omia itseään. Joo. Yeah. Avoimuus. Autenttisuus.
Mä kuuntelin Phil Jacksonin, oli vieraan Rick Rubinin bodissa. Puhui just siitä, että koripallojoukkue toimii niin kuin, ne on vähän niin kuin sinfoniaorkesteri, että ne toimii yhdessä, on vähän niin kuin jopa hengellinen kokemus. Kaikki toimii niin kuin, jotenkin niin kuin funkkaa yhdessä hyvin, pelaa yhteen niin sanotusti. Niin, eikö se ajatus siitä niin tapahdu just silloin, kun pystyy olemaan mahdollisimman autenttinen? Käytännössä kaikki pystyisi näyttää itsensä siellä pukukopeissa ja kentällä näin, niin sitten se koko orkesteri pystyisi performoimaan vielä korkeammalla tasolla. Siis joo, siis se huomaa, että se joukko, joka voittaa, se yleensä joukko, joka on parhaat, niin on kaikista eniten silleen, että niin kuin, sai kaikista niin kuin, eniten niin avoimempia ja kaikista läheisempiä loppujen lopuksi. Koska kaikki puhaltaa samaa hiileä ja kaikki puhaltaa niin kuin, sen yhden niin kuin, hyvän puolen. Ja kaikki pystyy tekemään niin kuin, sen oman osuutensa parhaiten silloin, kun on niin kuin, omalla mukavuudella myöskin, että omalla niin kuin, ymmärryksellä, että pystyy olemaan oma itsensä. Koska silloin, kun jokainen oma itsensä, silloin on kiva, jokainen pystyy nauttimaan, mikä tekee. Sitten kun nauttii ja kaikille hauskaa, niin silloin se alkaa voittaa ja alkaa nauttia kaikki joukkueen. Hyvin sanottu. Tämä on ollut hyvää, rakentavaa keskustelua mun mielestä tänään. Puhuttu epämukavuusalueesta ja mukavuusalueesta. Mä haluaisin, Miro, vähän pushaa sua vielä epämukavuusalue ehkä. Ja meillä on semmoinen, kuin miltä susta tuntuu, niin sä sanoit, että sä haluat harjoitella, niin semmoinen minuutti tähän loppuun. Miro, miltä susta tuntuu? Miltä musta tuntuu? Mä otan nyt mun sekunnin ajattelu. Ota. Niin kuin puhuttiin aikaisemmin. Hyvä, että sä otat sen heti käyttöön. Musta tuntuu avoimemmalta kuin koskaan. Musta tuntuu siltä, että samaan aikaan ymmärtäväisemmin. Että mä ymmärrän asioita paremmin kuin koskaan. Ja se, että mä oon niin kuin avoimempi koskaan, niin se myöskin tekee minusta haavoittuvaisemmin. Mä oon ikinä ollut. Ja silti musta tuntuu, ja se on niin kuin tilanne mun mielestä niin kuin vähän erilainen, missä mä oon ennen ollut. Et mä oon aina ottanut vaan jonkun, ja sit jos on tullut jonkunlainen tunne, niin mä oon tehnyt se sivu. Mut nyt musta tuntuu siitä, että mä oon oppinut käsittelemään asioita paremmin, ja just se, että mä oon haavoinhan kysyä, niin pystyn tuntemaan niitä erilaisia tunnetiloja paremmin kuin koskaan. Kaunista, Broidi. Kaunista. Kiitos, kun jaoit. Kiitos. Ollut tosi kiva jutella. Siis ihan sairas. Onks meillä vielä? Ei, no. Onks Guzmanin vielä jotain? Mitä? Onks sulla vielä jotain Guzman tai Miro? No mä oon sit mieltä, että miltä susta tuntuu. Wow. Mä oon ollut valmistautunut. Onks meillä vielä aikaa tähän? Minuutti. No minuutti. Musta tuntuu nyt hyvältä. Musta tuntuu avoimelta myöskin. Tässä on ollut, niin kuin, se on ollut iso teema meillä tänään ja varmemmalta. Mä en tiedä, huomasiko jengi. Mulla ei ollut niin läsnä oleva fiilis. Kun me aloitettiin jakso, oli vähän vaikea olla keskittyä ehkä näin. Varmaan johtui myös eilisistä niin kuin isoista juhlista, mitkä oli. Mutta oli ihanat juhlat ja niin kuin tärkeät meidän marmoriyhteisölle. Ja siitä on tosi kiitollinen. Tuntuu kiitolliselta siltä, että taas kannatti kerran tulla puhua ja olla avoin ja edustaa itteensä ylpeästi. Ja nyt kun mä lähden tästä, niin mulla on paljon parempi fiilis kuin mulla oli aikaisemmin, joten aika plussan puolella ollaan. Ja kiitos kun keskustelitte. Kiitos. Miten sul, Guzman? No miltä musta tuntuu? Musta tuntuu aika väsyneeltä. Musta tuntuu, että mä oon tosi väsynyt tänään. Musta tuntuu siltä, että mä
takeltelen mun sanois jotenkin aika paljon. Musta tuntuu ehkä vähän myös siltä, että mun aivot ei tunnu jotenkin siltä, että ne on ihan silleen yhteyksissä siihen, että mitä mä sanon tai tunnen, mikä on sillä aika jännittävä fiilis. Että välillä on vaan sellaisia päiviä, että ei, niin kuin, ei ole vaan jotenkin connected niin kuin itteensä kaikki, niin kuin sydän, aivot ja kroppa. Mutta se voi johtua myös siitä väsymyksestä. Mutta muuten mulla on kyllä hyvä fiilis. Tämä on ollut ihana keskustelu. Ja on ollut ihan sika siistiä keskustella Miro sunkaan, kun mä oon kuitenkin nähnyt sua silloin, kun sä oot ollut joku 7. En mä tiedä, 9. Ihan skidi. Ja nyt sä oot täällä 19-vuotiaan juttelee meidän kanssa tunteista. Niin tää on ollut mulle silleen magee hetki ja magee sellainen, että tuli jotenkin sellainen fiilis, että okei, että kyllä nämä nuoret, että kyllä ne pärjää. Todellakin. Ja sä puhut tosi fiksusti ja upeasti. Ja se antoi ehkä mulle kanssa semmoista fiilis silleen, että välillä mun ei vaan tarttisi, että niin miettii niin paljon. Mä voin vaan silleen mennä. Kiitos tästä upeasta keskustelusta. Me voidaan vaan mennä. Hei, kiitos. Hei. Kiitos Miro, tsemppii sinne nyt tuleviin peleihin ja kaikkeen elämään. Ihanaa syksyä sinne. Ja sitten kaikki katsojat, kuulijat, kiitos kun olitte taas messissä. Tilatkaa kanava, tykätkää, kommentoikaa, keskustellaan, lisätään ymmärrystä. Ja liittykää meidän Conversation Clubiin, niin, joka on joka toinen keskiviikko. Meillä on upeita aktiviteetteja, upeita keskusteluja. Ja tuu osaksi meidän Telegram-ryhmää. Sä pääset tutustumaan sieltä upeisiin muihin miehiin ja jäbiin, jotka varmasti haluaa tutustua suhua. Tervetuloa prosessiin. Let's go. Hyvä Miro. Me näemme. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi. Moi. Moi.